Eihän sulla nokkatuhissu edes 3 tuntia. Mä teen kuule mitä tahansa, että mä pääsen susta eroon. Siinä on nyt 10 000. Mä homman sulle huomenna loput, kunhan et vaan tee mitään harkitsematonta. Mulla olisi idea. Anna pusu. Mitä? Anna pusu. Niin mä kuittaan sen puuttuvan 2 000. No. Pusu tai henki. Annas tulla nyt. Oikeesti. Anteeksi. Mun oli ihan pakko nähdä, että menet sä tuohon. Tää oli varmaan tässä. Oli. Ei ole se välttämättä halua jäädä istua iltaan mun kanssa.